se, kyllähän sille on eronnut, että ennen on ollut noi biojätteet ihan täynnä. Niinku ihan täynnä. Mitä niinku kun on vienyt astioita pois, niin tota, ne on ollut ennen niinku sieltä tulee vaan ruokaa yli, mutta ei se enää ei ole niin paljon. Mä en itse oikein koskaan laita juurikaan ruokaa roskiin. Ei se silleen ole muuttanut oikein mitenkään. Tämä kokeilu päättyi meille Vaajakumun kouluun oikeastaan kahdesta syystä. Ensinnäkin Jyväskylän kaupunki on tässä hankkeessa mukana. Ja sitten etsittiin kouluja, joilla on ympäristöpainotusta omassa arkipäivän toiminnassaan. Ja omassa koulussa meillä on sekä vihreä lippu että kestävän kehityksen sertifikaatti. Ja olemme halukkaita tekemään erilaista yhteistyötä, jossa sitten tämä säästäminen resurssien ja ympäristön kannalta niin tulee yhdistettyä. On. Kokeilulle vastaanotto on ollut oikein myönteinen. Kaikki pitävät sitä mainiona asiana, koska kyllä noloa ja tänä päivänä harmittavaa, että joudutaan ruokaa hävittämään, koska myöskin EU:sta tulevat rajoitukset estää edellisenä päivänä valmistetun ruoan tarjoilemisen seuraavana päivänä. Että sitä hävikkiä syntyy, jos me ei keksitä sille uusia käyttötapoja. Tänä aamuna just viikkopalaverissa puhuttiin tästä ja tota, tosi hyvin ottaneet vastaan tämän asian. Sitten on yllättynyt, että täällä käy niin paljon tätä väkeä, että se niin koko ajan kasvaa. Että tänään jo heitettiin, että varmaan 50 ihmistä. Mutta ei niin paljon tietenkään saisi tulla, mutta sitä niille ei ole sitä ruokaa tarjolla, jos ei sitä ole. Tämä on oikeastaan ollut aika positiivista ja tota, niin porukka on käynyt ihan hyvin ja on niin kuin silleen, niin kuin ruoka on mennyt hyvin ja tota, niin mun mielestä nämä eläkeläiset ja vanhukset on ollut tosi positiivisia niin kuin tämän homman suhteen, että tosi tyytyväisiä ollaan oltu. Siitäkin me tänään keskusteltiin. Et mä sanoin, että sanokaa nyt ihan rehellisesti mulle, että onko tämä niinku tuonut lisää hommaa ja onko niinku viivästyykö ruoksani siivous. Niin kaikki oli sitä mieltä. Siinä taustalla on kuitenkin se positiivinen ajattelu nyt tälle asialle. Niin kaikki sanoi, että ei. Se on niin mitätön. Mitätön se lisätyö siitä, että ne lautaset, eihän siinä mitään muuta tule. Lautaset ja pikkusen viivästyy ruoksani siivous. Mutta sinä aikana voi tehdä jotain muuta. Tämän viikon, mitä olen ollut täällä salityöskentelyssä, niin ei ole ainakaan minun työtä lisännyt hirveästi. Että siinä on pieni viivästys tulla jossain vaiheessa, mutta se ei niin kuin siinä päivän kulkuun vaikuta juurikaan. Että niin, tuo päästään putsaamaan tätä salia ja eläkeläiset vanhukset syö siinä sitten. Ja nämä, ketä tänne tuleekin syömään, niin ihan rauhassa siinä sitten ohessa. On tosi, että eihän he kotona tämmöistä saa ja tota, eikä tullut tehtyä. Ja sitten meillä on aina laatikko, kastikepäivänä meillä on hyvät salaatit ja tota, kaikki on tuoretta ja ne ei ole eineksiä, ei ole kuin lihapullat ja jauhemaksapihvit. Sehän on kotiruoka se, mitään tota, teollista ruokaa. Ja siitä me puhuttiin eilen joidenkin kanssa, että ne on niin kuin yllättynyt, että on näin hyvää. Ja sunkin kanssa oli puhetta, että varmaan tämmöisellä saadaan sitä kouluruoan arvostusta nostettua. Et monet niin kuin sanoo ja luulee tietänsä, mutta ne ei tiedä, että minkälaista se on. Että semmoinen niin kuin negatiivinen aina leviää hirveän herkästi, että tämmöinen positiivinen. Tämä voi olla tämmöinen hyvä juttukin tälle kouluruoan arvostukselle. Että se jatkuu sitten. Kyllä. Tämmöisinä aikoina, kun kaikki ei mitään sitä hyvinvointia yrittää tyhjästä lisätä, niin tässähän se lisääntyy aika helposti. No hävikkiruokaa jää aina ja se pitää hyväksyä. Kun ruokaa tehdään paljon ja kuitenkin se ruokailijajoukko on semmoinen
liikkuvainen ja aika heterogeeninenkin, ne syö juuri sen verran kuin ne haluaa, niin koskaan ei voi tarkkaan tietää. Ja asiakashan meillä periaatteessa maksaa ne syödyt ateriat, mutta me joudutaan pienesti varautumaan siihen, että jos haluaakin asiakas syödä enemmän kuin mitä se vaikka laskennallisesti sille on laskettu, niin se jää meidän tappioksi ja sille ruoalle ei ole käyttöä. Siitä tulee biojätettä sen jälkeen, kun ruokailu on loppunut, koska se on ollut tarjolla, sitä ei voida enää jäähdyttää ja se ei ole meille sille ongelma, mutta toki se pitää viedä kaatopaikalle ja onhan se noin niin kuin, jos ajattelee maailmanlaajuisesti ja tämmöiselle ekologisesti, niin sehän on ihan rahan arvosta hyvää tavaraa, joka jää käyttämättä. No, se oli mahdollista tämän ruokahävikkikokeilun aloitus oikeastaan tämän resurssiviisas Jyväskylä-hankkeen kautta. Siinä haettiin niitä ideoita ja me on tästä hävikkiruoasta puhuttu vuosikaudet ja me mitataan ja yritetään vähentää ja aina pohditaan, millä sitä saataisiin pois. Mutta mä rupesin ajattelemaan sitä silleen, että kun me ei koskaan siitä täysin päästä eroon, niin voisiko siitä jotenkin, niin kuin, voisiko sitä hyödyntää jotenkin. Ja sitten laitoin sen idean siitä tänne kokeiluun, että kun se ei ole vielä tähderuokaa niin kauan kuin se on tuossa ruokasalissa tarjolla, että jos sitten voitaisiin niin kuin vielä lisätä sitä jatkoa vähän ja laajentaa sitä asiakaskuntaa. Mulla oli vähän pelko siinä, että joku näppärä keksii, että aletaan myydä sitä. Ja siinä on sitten nämä omavalvonta-asiat ja muut, että kerran pitkään tarjolla ollutta ruokaa, niin me ei voida jäädyttää sitä. Siihen tulee sitten niitä säilyvyysongelmia ja merkintäongelmia ja monenlaista. Ja se, että jos sitä lähdetään sitten kuskaamaan jonnekin, niin sekään ei ekologisesti ole kovin järkevää, että sitä jää joka paikkaan pieni määrä. Että jos sitä aletaan sitten koota, niin siihen varmaan se hyöty niin kuin häviää sitten siihen kuljetukseen. No, tämä ruokahävikkikokeilu, me saatiin siihen lupa tavallaan ja rahoitus siihen kuukauden kokeiluun. Ja se aika oli vähän haasteellinen, koska sen kokeilun olisi pitänyt olla kesällä, kesäkuussa. Ja silloinhan meidän koulut on kiinni ja niissä kuitenkin eniten tavallaan jää, kun siellä on suurimmat ruokailijamäärät. Ja kun mä mietin, että mitä paikkoja meillä on auki, niin toi Kelion vanhain koti tai palvelutalo valikoitu sen takia, että siellä on kuitenkin ruokasali, jossa käy ostavia tai niin kuin maksavia asiakkaita. Ja sitten tiesin, että sinne on menossa semmoinen esimies, eli Riitta Kuukka, joka tuntee sen talon hyvin ja hänen kanssaan olisi ollut helppo niin kuin se, ja olikin helppo sitten se kokeilu käynnistää. Ja tämä talo on valikoitu oikeastaan, tämä Vaijakummun koulu, silleen luontevasti, koska tämä on Riitan vakituinen paikka, niin oli tietysti helppoa sitten se toinen puolisko kokeilusta jatkaa täällä. Ja toki tämä koulu on vihreän lipun koulu, keittiö on ympäristöauditoitu, eli tämä on kaikin puolin niin kuin myöskin ehkä henkilökunnaltaan semmoinen ympäristöystävällinen ja niin kuin tämmöinen kokeiluhaluinen. Miten tässä pitäisi olla? Tarkkaan kannattaa miettiä, mitkä paikat on sitten niitä paikkoja, joissa esimerkiksi johon tätä kokeilua laajennetaan, koska siinä on se vaara, että sahataan sitten vähän niin kuin omaa oksaa. Keliossa loppuvaiheessa selkeästi alkoi näkyä se, että asiakkaat eivät tulekaan syömään maksullista ruokaa, vaan odottelevat rauhassa sen puoli tuntia, että se ruokailuaika on ohi ja sitten tulevatkin syömään eurolla täysin saman annoksen. Ja kesäaika oli silleen haasteellinen, koska toiminta hiljeni kovasti ja joka viikko oli vähän erilainen. Se ei ole sitä arkea ja rutiinia ja normaalia, jolloin tiedetään täsmälleen, että tulee vaikka 50 ruokailijaa joka päivä saliin syömään. Että se määrä vähän vaihteli, niin siellä siinä on se vaara, että sitten tulee tilattua vähän liikaa sinne saliin ruokaa. Ja varsinkin kun asiakkaat alkoivat hoksata myöskin sen, että tässä koulumaailmassa tilanne on toinen, kun täällähän meillä ei ole tällaisia maksavia ruokailijoita, paitsi koulun oppilaat ja henkilökunta. Että kaikki ne, jotka tulee ulkopuolelta, on sitten selkeästi niin kuin meille uusia tuttavuuksia ja he ei muutenkaan kävisi täällä syömässä. No, vähän niin kuin Riittakin vihjasi jo siinä, niin jonkun verran palstatilaa saatiin, oli keskisuomalaisessa juttua ja paikallislehdissä hyvin positiiviseen tyyliin mun mielestä. Oltiin paikallisuutisissa TV:ssä, Iltalehtikin kävi Keliossa maistamassa sitä
roskaruokaa, teki hyvin positiivisen jutun siitä. Lehtikirjoittelua sitten yleisöosastolle tämä kokeilu poiki puolesta ja vastaan. Et kovasti ihmisiä kiinnosti se, että miksi sitä ruokaa jää ja miksi ei tehdä niin kuin tarkempaa, mutta se on semmoista kirjoittelua, johon pitää suhtautuakin silleen, että kun ei ihan tiedetä, mistä puhutaan, niin kirjoitellaan. Mutta siellä oli paljon myöskin kannustavia kommentteja ja aika monta puhelinsoittoa tuli mulle henkilökohtaisesti sitten meidän niin kuin esimerkiksi kaupungin, no ihan veronmaksajilta, vierailta ihmisiltä ja myöskin kaupungin työntekijöiltä, että hyvä idea ja ilman muuta kannattaa kokeilla ja voi kun onnistuisi ja voi kun laajenisi. Ja sen verran muuka itse, että harmittaa, kun tietää, että sitä joutuu heittämään hukkaan, niin veronmaksajien rahathan siinä on jo jätteenä kaatopaikalla. Ehdottomasti haluamme jatkaa kokeilua. Ja varmaankin ollaan valmiuksia siihen, että tämä voisi olla pysyvää toimintaa. Eli tämä on mukavaa siinäkin suhteessa, tämä myöskin yhdistää koulua tähän ympäröivään taajamaan ja sen asukkaisiin. Että on mukavaa, että he voivat myöskin nähdä tätä kautta kouluarkeen. Joo, ilman muuta. Että minun mielipiteeni ainakin on, että toivottavasti jatkuu. Että tämähän on tosi hyvä, että kun ruokaa jää ja näitä määriä kun tehdään, niin aina sitä vähän jää. Niin saisi ne loputkin menemään sitten pois. Että kyllä. Ollaan siitäkin puhuttu. Tämä tuo semmoista uutta elämää tuonne ruokasaliin. Ja sitten, niin kuin Paula sanoi hyvin, että semmoisia vanhuksia, jotka on kotona, niin eikä lähde mihinkään sitä neljä seinä sisältä, niin niitä on saatu nyt jalkautumaan ulos. Ja eilen mä tosiaan, kun mä kävin kaikki pöydät läpi ja haastattelin, niin siellä oli tosi kiva, kun siellä oli isää kahden pienen lapsen kanssa ja heidän eskarilainen, Eppula, esikoinen on Epulla täällä. Niin näillä lapsilla oli lautanne ihan tyhjä, kaikki oli syöty ja oli tämmöinen itämäinen kalkkunakastike, niin aika jännä, että tämmöiset maut sitten meni ja kauheasti kehuvat, että kyllä on hyvää ruokaa. Niin tulee niin kuin tutuksi jo tämä kouluruokailu. No se vaatisi asennemuutosta ehkä. Että lähdettäisiin rohkeasti kokeilemaan ja jos jotain ongelmia tulee, niin sitten mietitään uudestaan. Mutta mun on vaikea nähdä niin kuin tässä mitään semmoista tosi negatiivista. Että tässä hyötyy ihan älyttömästi kuntalainen, veronmaksaja. Jos ajatellaan isossa mittakaavassa, niin kyllä semmoinen yleinen hyvinvointi lisääntyy, kun syömäkelpoinen ruoka tulee kuitenkin käytettyä hyödyksi, eikä mene kaatopaikalle. Siinä säästetään se kaatopaikan kuljetus vähenee ja ei tarvitse siellä sitä käsittelyä. Sitten, että tämmöisinä surkeina aikoina, kun kaikesta pitäisi säästää, niin tämä on aika pieni asia, jolla voi sitä hyvinvointia lisätä ilman kustannuksia.